Tehdäänpäs nyt semmoinen erinomainen munakas. Teette näillä ohjeilla, niin ette ikinä tee enää toisella tavalla tai paistettuja munia, että nyt varsinainen munakas on, mutta nämä on semmoinen tubettaja kuin Angry Camper. Let's make munakas. Suomalainen kaveri, mikä ajelee matkailuautolla ympäri Eurooppaa, nyt taitaa olla tuolla Espanjassa jossain päin reissaamassa, niin siltä bongattu tämä ohje, eli juustoa. Tuossa on mulla ekstran emmentaljuustoa valmiiksi siivutettua. Tämä käy tähän erittäin hyvin. Ei laitakaan siihen munien päälle, vaan pistetään tänne pannulle. Ja tässä nyt pitää sitten tietysti olla semmoinen tarttumaton pannu. Se on ihan ehdoton. Hiilitraspannu käy erittäin hyvin tuohon hommaan. Tähän päälle sitten munat. Näin. Eli tehdään vähän niin kuin toisella päin kuin mitä on opittu. Mitä on opittu. Missä mulla on? Tuossa on musta pippuria pikkusen päälle. Noin. Ja ihan aavistus laitetaan suolaa. Sitä ei tarvi olla paljon, koska juusto itsessään on vähän sisältä jo sitä suolaa. Kääntääpäs siinä Adrian heikku lenkkiä nyt tulossa kaverina. Niin. Näillä mennään. Ja mulla on tuo keskilämmöllä suurin piirtein, että ei polteta juustoa, vaan että se saa semmoset sen tiettisen ihana paistettu juusto. Vau! Wow. Sitähän ei voita mikään. Kannen alla antaa olla hetken, niin sitten hyytyy paremmin nuo sydämit tuossa. Tää on oikeesti näin tulee hyvää. Käykkähän vilkaisemassa sieltä Angry Camperin YouTube-kanavaa myöskin. Siellä on mukavia retkiä hällä ja upea niilokoira on siellä mukana. Joo, antaa näiden rauhassa nyt tässä paistuu. Katsotaan ihan kohta, että miltä se näyttää. Jaha, nostetaanpa sitten tuohon lautaselle. Tästä nyt tulee tämmönen tuhti aamupala. Tässä tuosta noin erilleen, niin näkee paremmin tuon rakenteen. Tuosta me voin näyttää. Eli tämä juusto täällä pohjalla on nimenomaan tällä tavalla ruskistunut. Näin. Ja keltuainen on vielä vähän juoksevaa. Juuri sellaista, mistä tykkäänkin. Jees, tuommoisella. Tää on niin maistava, niin hyvä, älyttömän hyvä. The best munakas in the world. Ja kahtokaa tuo pannu. Siihen ei tarttunut mitään, vaan se irtoo niin kuin pitääkin. Tehkääpä työkin tällä tavalla aamupalaa, tai en tarvi aamupalaa olla, mutta seuraavaksi kun paistatte kananmunia, jos teillä on hyvä paistinpannu, niin tuo onnistuu. Huonolla paistinpannulla se ei onnistu.
Nyt me lähden vähän syömään. Syömään tällä pärjää pitkälle tuonne seuraavaan ruokaa asti. Voikaa hyvin, syökää hyvin. Toivottavasti olette turvassa ja muistakaa pitää sosiaalinen etäisyys näin korona-aikana. Jonets kiittää ja kuittaa. Moikka!